Naiset 1500 metriä, mukana 16 kilpailijaa ja ainakin nuorten kisarajaa tavoitellaan. MM-rajaa Oona Kettunen starttaa numerolla 181, edustaa Karhulan Katajaisia, on siinä kuvassa keskellä. Tavoittelee aikaa 4.28, kun hänen henkilökohtainen ennätyksensä on 4.30.33. Heidi Marttinen numerolla 32 Heinolan iskusta on myöskin huomion kohteena. Ja sitten vielä 15-vuotias Johanna Matintalo 2.94 Liedon Parmasta voitti jo 800 metrin juoksun kotimaan vuositilaston kolmanneksi nopeimmalla ajalla torstaina 2.08.47. Ja tuo Matintalon 15-vuotiaan juoksijattaren aika alittaa myöskin 19-vuotiaiden MM-kilpailujen tulosrajan, mutta tässä 1500 metrin juoksussa ei ehkä ihan parasta suomalaista naisosaamista lähtöviivalla nähdä. Muun muassa Karin Sturbakka on kärsinyt noista siitepölyallergia-asioista. Hänellä on viime vuodelta rekottuna kyllä Helsingin SUL-raja, samoin Heidi Erikssonilla, mutta tänä vuonna ei ole kukaan pistellyt 4:15 suomalaisista. Parhaimpana Suvi Selvenius 4:20-4:31, mutta hänenkin nimensä tästä lähtien joukosta puuttuu. Joo, Selvenius on kilpailut tässä kuitenkin aika ahkeraan ja varmaan nyt haluaa lähteä jo virittelemään mahdollista ehkä sitten seuraavaa kisaa, mikä onkin sitten, niin ehkä oli vähän semmoista kilpailun ruuhkaa tällä kohti. Kettunen kärkeen ottaa piikkipaikan tässä juoksussa, jossa Anette Haukilahti, Lapin Lukon hiihtäjäpuoleltakin tunnettu urheilija, on kakkosena. Ja sitten juoksee Heidi Marttinen Heinolan iskusta siinä porukassa myöskin kolmantena. 3.63 numerolla tulee sitten siellä takana myös 3.65 Sara Kuivisto Porvoon urheilijoista. Kettunen vetää mielellään näitä juoksuja ja ei pelkää vauhtia ollenkaan. On sillä lailla rohkea nuoren polven juoksija. Ehkä nuorten MM-kisossa saattaa olla, että se 3000 metrin estejuoksu tulee olemaan hänen ykköslajinsa, mutta myös 1500 metriä ja 5000 metriä häneltä sujuvat. 1.13.17 oli tuo 400 metrin aika. Siinä on vielä mahdollisuuksia siihen 4:34-4:28, mutta tasaisesti täytyy tuo vauhti säilyttää loppuun saakka, jotta tuo haave Oona Kettusella nuorten MM-rajan rikkomisesta säilyisi realistisena loppuun saakka. Neljän kärki on irrottautumassa koko porukasta, sitten tulee kolme juoksijaa ja takana vielä loput viisi kilpailijaa. Yhteensä siis 12 naista mukana, aivan kaikki eivät ilmestyneet kuitenkaan lähtöviivalle, jotka etukäteen tähän juoksuun oli ilmoitettu. Olosuhteet ovat kunnossa, keli on tyyni, tässä on kyllä kaikki mahdollisuudet henkilökohtaisten ennätysten tekemiseen. Heidi Marttinen Heinolan iskusta vetää porukkaa edelleen, sitten toisena Oona Kettunen juoksee hänen perässään, Sara Kuivisto kolmantena ja sitten vielä porukassa myöskin mukana Anette Haukilahti. Aivan ei Johanna Matintalon nuoren 15-vuotiaan naisen voimat riitä tässä vaiheessa kärkikvartettiin. Hän juoksee tuossa kolmen porukassa, jossa mukana on myöskin kärjessä Vilma Laitinen tämän kilpailun viidentenä tällä hetkellä. Sara Kuivisto on selvä niin kuin yllättäjä tässä porukassa nyt mukana, mutta että niin silloin yllättäjä, mutta toisaalta taas ei hänen tuota niin harjoituskautensa on kuulemma nyt mennyt hyvin ja on ollut tämmöinen nuori lupaava juoksija jo aikoinaan, mutta nyt taas niin kuin lunastamassa niitä mitä aikaisemmin on ollut niin kuin oikeus odottaa. 2.50 on täyttymässä. Tässä on vielä matkaa 1,5 kierrosta kärjellä maaliin naisten 1500 metrin juoksussa, joka on samalla yhdistelmäkilpailu sekä aikuisten että 17-vuotiaiden sarjoista. Ja edelleen siis tullaan Heidi Marttinen kärjessä, Sara Kuivisto on toisena ja sitten sieltä nousee myöskin Oona Kettunen jälleen piikki paikalle. Tietää, että matkaa on vielä reilu kierros, nyt aikaa on käytetty 3.17, on 70 sekuntia Kettusella, kun kello kilistää viimeiselle kierrokselle. Vajaat 70 sekuntia aikaa sen kisarajan rikkomiseen, henkilökohtaisen ennätyksen tekemiseen. Neljäntenä juoksee Anette Haukilahti ylhäisessä yksinäisyydessään. Hänen perässään tulee sitten viidentenä Vilma Laitinen, ja jonka takana on Johanna Matintalo, mutta takasuora aukeaa ja siellä on Kettunen kärjessä ja hänellä on aikaa vielä tuon ajan rikkomiseen. Henkilökohtainen ennätys 4:30.33. Nuori lupaava Oona Kettunen, vuonna 1994 syntynyt Karhulan Katajaisten nainen, pitää myöskin tuossa vielä hyvin vauhdissa mukana.
Marttisen ja Kuiviston. Tässä tulee vielä taistelu myöskin tämän kilpailun voitosta. Saatika sitten siitä rajan rikkomisesta jo loppuajasta. Ja nyt juoksee sieltä tiukasti ohi. Kärkeen pyyhältää Sara Kuivisto Porvoon urheilijoista. On käytetty 4:12. 4:28 pitäisi Oona Kettusen puristaa. Sara Kuivisto tulee ykkösenä maalin suoralle. Juoksee tämän kilpailun voittoon. 4:20 on käytetty. Hän pääsee tuohon 4:28. Kuivisto tekee hienon juoksun. Juoksee 4:28.09. Ja sitten tulee perässä Kettunen, joka on kilpailussa kakkonen. Ei pääse aivan siihen tavoitteen mukaiseen tulokseen. Ja kolmanneksi selviytyy Heidi Marttinen juoksussa, jonka neljäs on sitten maaliviivalla näin. 2:04.94. Johanna Matintalo nousee lopussa neljänneksi ja saattaa parantaa ennätystään, joka ennen tätä juoksua oli 4:44.84. Parikymppinen Sara Kuivisto ei enää ikänsä puolesta pääse niihin 19-vuotiaiden MM-kisoihin, mutta 4:28.09 kertoo tason noususta. Oona Kettunen on ennätyslukemissaan, jää 30 aikaisemmasta parhaasta tuloksestaan, ja Heidi Marttinen juoksee kilpailussa kolmanneksi, ja Johanna Matintalon 4:43.12 on hänen henkilökohtainen ennätyksensä. Matintalo on siis 15-vuotias juoksija.